Tervetuloa uuden kalastusvideon pariin. Tänään kalastetaan haukea Lohjanjärvellä. Ensimmäinen hauki tuli jo, ei ollut kamera päällä. Mutta tuli tällä Vestinin jerkillä tällä tämmöisellä tämän värisellä. Kokeillaan saada mahdollisimman monta haukea tänään teille videolle. Tää on ollut hyvä paikka tää Lohjanjärvi, mä oon kyllä tykännyt tästä olla kalastaa, kun täällä on ihan hyvä haukikanta kyllä, että ihan hyvin kala syö täällä. Mut joo, testataan miten hyvin me saadaan haukea täältä tänään. Haukea täältä tänään, niin kokeillaan tossa tosiaan erilaisia vieheitä. Mulla on iso kasa jerkkejä mukana ja sädejä ja kaiken näköistä tossa mukana, niin jos saatas hyvin kalaa. Uusi paikka Lohjanjärvellä. Tämmönen pitkä kaislikon laita. Tässä on kilometri tolkulla tätä kaislikkoa. Eiköhän tästä joku hauki kairata. Heitetään tuommoista Big Sadin junioria. Junnupikiä. Katsotaan, saatasko me tällä kairattua hauki tosta kyytiin. Oli niin varovainen tärppi, että ei niinku yhtään huomannut, että ei kalat liian. Erittäin herkullinen. Missäs toi nyt on tuolla jumissa? Meillähän on täällä ihan hyvän kokoinen jedda. Semmonen. Parin kilon kala lähetkös sinne lähti. No niin. Nyt on joku hauki tullut ja pidetään pieni evästauko tossa. Syödään lihapullia ja juodaan pikakahvia. Retkikeittimellä tehdään. Mulla on tosiaan mukana tässä ämpärillinen jerkkejä ja kaiken näköisiä vieheitä mä voin näyttää teille sieltä. Semmonen. Erilaisia, eri värisiä. Hyvin on jerkkeihin ja jerkillä ja kumilla on suurin piirtein puolet tullut tänään, että useita tärppejä on myöskin ollut tossa, niin useita tärppejä, mitkä on jäänyt, ei ole tai päässyt irti. Mut joo. Tosi hyvä kalapäivä ollut tähän asti, että en tiedä hukkasinko puhelimen vaan tuossa lähtiessäni, että täytyy katsoa. Toivottavasti se on tuolla autossa, ettei tippunut minnekään järveen tai tuonne rantaa jonkun haettaviksi. Mutta parin kilon kaveri. Otti häntyri hienosti. No. Kaveri olisi lähtövalmis.
ja sinnellä. Hienosti. Hauki oli varmaan joku parin kilon pölli. Että en tiedä, pitäisikö seuraava ottaa ruokakalaksi, jos tulee vielä. Voisi sitä yhä ruokakalakin ottaa tietysti. Mutta on kylmä laukku tossa mukana. Niin mikä jottei. Väri on tänään ollut kyllä toiminut ihan hyvin, että on ahven väri ja on luomuja ja on räikeä ja sen sellaista, että kaikki on pelannut kyllä tänään ihan hyvin, että ja sädeestä nyt on toiminut toi ahvenen väri kyllä parhaiten tänään, että se pelasi ihan hyvin toi junnupiki. Kokeillaan kairaa yksi ruokakala nyt ainakin tästä, että kokeillaan vähän uistella tässä nyt, että jos hauki ottaisi uistelemalla, että kokeillaan, ajellaan tuonne kotirantaan päin ja katsotaan, jos löydetään se mun puhelin jostakin, toivottavasti.